Nyt ollaan Keravalla ja ihan tuossa kulman takana asuu Anna-Kaisa eli Agu perheineen. Huurinaisten perheessä on 3 alle 5-vuotiaista lasta ja isä Heikki käy päivätöissä. Äiti Anna-Kaisa hoitaa lapsia kotona. Oman perheensä lisäksi Agu jaksaa aina ajatella myös muita. Anna-Kaisa tarjoaa apua mun arkeen aina kun vaan mahdollista. Hän on tarjoutunut ottaa Arnosta hoitoon oman katransa lisäksi ja tukee ja kuuntelee ja neuvoo aina. Ihan kohta mä soitan ovikelloa ja yllätän Agun. Mä oon suunnitellut hemmottelupäivän. Siis just sellaisen kuin itsekin haluaisi silloin, kun on ihan arjen uuvuttama. Moi Anna-Kaisa. Sä oot ihan mielettömän ihana äiti ja upea vaimo ja sä ansaitset nyt superhemmottelupäivän. Eli laita vaatteet niskaan ja lähde mun mukaan. Okei. Anna-Kaisa arki on oikeastaan samaa, vaikka rakastaakin lapsia yli kaiken ja tykkää olla niiden kanssa, mutta kyllähän se varmasti puuduttaa. Kun Anna-Kaisa on saatu ulos talosta, aviomies Heikki pääsee järjestämään yllätysjuhlia vaimolleen. Moi! Ystävät oli helppo puhua mukaan hankkeeseen. Anna on aina järjestämässä meille kavereille kaikenmoisia juhlia, jossa on niin tosi tärkeää, että Anna yllätetään nyt myös tällaisilla juhlilla. Mä oon ihan varma, että se ilahtuu tosi paljon. Anna-Kaisa käsittelee blogissaan elämää erityislapsen kanssa. Vasta syntymän jälkeen selvisi, että teidän esikoistyttärellä on Downin syndrooma. Oliko se järkytys? Se oli alkuun tosi iso järkytys, enemmänkin ehkä mun miehelle, että mä olin itse niin väsynyt, että mä en jotenkin osannut siinä tilanteessa surra, mutta sitten parin päivän päästä oikeastaan mulle tuli sellainen totaalinen romahdus siinä. Siitä se sitten lähti ja hyvin nopeasti me sopeuduttiin tilanteeseen ja nyt sitä asiaa ei oikeastaan ajattelekaan ihan päivittäin, että se kuuluu niin olennaisena osana meidän elämään, se Downin syndrooma. Kohta mun pitää palauttaa sut sun miehelle, mutta sitä ennen mulla on vielä yksi yllätys. Okei. Anna-Kaisa tekee kovaa ja tärkeää työtä lasten kanssa. Ja itse ei ainakaan ole ehkä tarpeeksi muista aina antaa tunnustusta ja kiitosta siitä, niin nyt on hyvä antaa kerralla vähän isompi tunnustus. Joo, mä arvasin, että se on joku juttu vai ei. Voi ei. Mikä juttu tämä on? Moi. Joo, koska ne on loppu nää yllätykset. Moi. Kyllä tuntuu hyvältä tajuta, että mulla on kaikki ystävät ja läheiset edelleen tässä. Vaikka mun oma panos on välillä tuntuu, että oma panos on ollut vähän huono. Hyvä, että pyysit anteeksi. Heikki jaksaa näiden kaikkien vuosien jälkeen yllättää mut kyllä. Ja ihana tietysti tajuta, että jaksaa panostaa toiseen vielä vuosien jälkeen niin kuin näin.